Parhaat käytännöt 2012 kilpailun finalistien esittely. Mainio maaseutuoivallus. Haloo Päijät-Häme. Haloo Päijät-Häme-hankkeen tavoitteena on vähentää vanhusten yksinäisyyttä ja turvattomuutta. Hankkeessa on luotu vapaaehtoinen soittajaverkosto, jonka jäsenet soittavat sovittuina aikoina vanhukselle. Vapaaehtoissoittajat ovat itsekin iäkkäämpiä ja toimivat samalla vertaistukena. Toiminnan on todettu sopivan erityisesti harvaan asutulle maaseudulle. Jotkut vanhukset kaipaavat päivittäistä tarkistussoittoa, toiset taas haluavat jutella pitempään vaikkapa kerran viikossa. Vanhukselle ei tule palvelusta kuluja, sillä hänelle soitetaan. Hankkeesta on levitetty tietoa eri kuntiin ja samalla kerätty vapaaehtoisväkeä. Hanketiimi myös suunnittelee puhelinsoitoista toimintamallia, joka voidaan siirtää muille maaseutualueille ja kaupunkeihin. Hankkeen toteuttaja, Päijät-Hämeen hyvinvointipalvelujen kehitys ry, rahoittaja, Päijänne Leader ry.